Moro. Terve. Pelataanko me CS tänään? Joo. Mä 80 se CP-matsi. Joo. No ihan noobia kaikki. Helppoa. Niin. Pistä virta päälle ja siirry offlines onlinen peli päälle. Ja sormet liikkuu jo iteksen killer massa tuli käymään. Meillä on tänään lanit. Jep. Katsotaan kun monesta saadaan tänään bannit. Haeni piirrettä mut kohta on jo hermot kiireellä. Kun helaret alkaa kesken pelin chatissa riidellä. Otan rauhassa, mut suutun kyllä jollen voita. Jos vielä kerran ammut mut niin anna viskon tavaroita. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Lähdetäänkö ulos? Ei pysty, meillä on lanit. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Mennään uimaan. Ei pysty, meillä on lanit. Mua ei kiinnosta tytöt tai sosiaalisuus. Tietokoneet on mulle toinen ulottuvuus. On pelimaailman syventynyt, ehkä vähän syrjäytynyt. Mut runeskapessa mä kyllä oon kehittynyt. Meille ei pärjää aivan kuka tahansa. Huutaa trollaa ja kanssa tänään. Me unohdetaan kaikki turha liikunta. Tänä yönä me ei tarvita tuntiakaan unta. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Mennään jätskille. Ei pysty, meillä on lanit. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Lähdetään syö. Ei pysty, meillä on lanit. Jos haluat meidät haastaa, tervetuloa koittamaan. Et sä noppo pysty meitä millään tavalla voittamaan. Tänään me pelataan CS sekä Vovi. Jos oot ruenökli, niin liity meidän laniin. Moro. Terve. Pelataanko me CS tänään? Joo. Mä 80 se CP-matsi. Joo. se CP-matsi. Joo. No ihan noobia kaikki. Helppoa. Niin. Pistä virta päälle ja siirry offlines onlinen peli päälle. Ja sormet liikkuu jo iteksen killer massa tuli käymään. Meillä on tänään lanit. Jep. Katsotaan kun monesta saadaan tänään bannit. Haeni piirrettä mut kohta on jo hermot kiireellä. Kun helaret alkaa kesken pelin chatissa riidellä. Otan rauhassa, mut suutun kyllä jollen voita. Jos vielä kerran ammut mut niin anna viskon tavaroita. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Lähdetäänkö ulos? Ei pysty, meillä on lanit. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Mennään uimaan. Ei pysty, meillä on lanit. Mua ei kiinnosta tytöt tai sosiaalisuus. Tietokoneet on mulle toinen ulottuvuus. On pelimaailman syventynyt, ehkä vähän syrjäytynyt. Mut runeskapessa mä kyllä oon kehittynyt. Meille ei pärjää aivan kuka tahansa. Huutaa trollaa ja kanssa tänään. Me unohdetaan kaikki turha liikunta. Tänä yönä me ei tarvita tuntiakaan unta. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Mennään jätskille. Ei pysty, meillä on lanit. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Lähdetään syö. Ei pysty, meillä on lanit. Jos haluat meidät haastaa, tervetuloa koittamaan. Et sä noppo pysty meitä millään tavalla voittamaan. Tänään me pelataan CS sekä Vovi. Jos oot ruenökli, niin liity meidän laniin. Moro. Terve.
CS tänään. Joo. Mä kasit mun testi se CP-matsi. Joo. No ja noobia kaikki. Helppoa. Niin. Pistä virta päälle ja siirry offlines onlinen peli päälle. Ja sormet liikkuu jo itseksen killermassa tuli käymään, meillä on tänään lanit. Jep. Katsotaan kun monen servus saadaan tänään bannit. Haeni piirrettä, mut kohta on jo hermot kiireellä. Kun helaret alkaa kesken pelin chatissa riidellä, otan rauhassa. Mut suutun kyllä jollen voita, jos vielä kerran ammut mut niin anna viskon tavaroita. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö, mikropizza ja hodari, en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Lähdetäänkö ulos? Ei pysty, meillä on lanit. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö, mikropizza ja hodari, en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Mennään uimaan. Ei pysty, meillä on lanit. Mua ei kiinnosta tytöt tai sosiaalisuus, tietokoneet on mulle toinen ulottuvuus. On pelimaailman syventynyt, ehkä vähän syrjäytynyt, mut runeskapessa mä kyllä oon kehittynyt. Meille ei pärjää aivan kuka tahansa. Huutaa trollaa ja kanssa tänään me unohdetaan kaikki turha liikunta. Tänä yönä me ei tarvita tuntiakaan unta. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö, mikropizza ja hodari, en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Mennään jätskille. Ei pysty, meillä on lanit. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö, mikropizza ja hodari, en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Hätän syö. Ei pysty, meillä on lanit. Jos haluat meidät haastaa, tervetuloa koittamaan. Et sä noppo pysty meitä millään tavalla voittamaan. Tänään me pelataan CS sekä Vovi. Jos oot ruenökli niin